päivää. Siellä alkaa nyt pikkuhiljaa vapaa-osastokin laajentua. Laajentuita sitä löytyy laajasta laittaa. On vetovapaat. Nyt tullut uusia vetovapoja. CXPR apua. Digivapoja. Verita 2.0. Sitten on tuota Venturia, Verdictia. Niitä löytyy. Ja tuota, kaikille kaikkea. On vetosettiä. Valaamita vetosettiä, jikisettiä, valaamita, on pottukora jikisettiä ja mikä tullaan jikit mukka ja on valaamista ahvensettiä. Kelaa puolelta löytyy Pen Battle 2 tonnista, tonnista, 2,5 tonnista apulta Revo XX, Revo Rokettia, löytyy kalliimpata, halavempata, löytyy Mikarota, Simanota, ihan kaikkea, hyrräkeloista, Mikarota, Simanota, apulla tullua. Apulta tullut Lisseen hyrräkeloon ja sieltä löytyy köyhän miehen tuota, perhokalastushomma, eli tenkara. Siinähän tullut pelkkä vapaavua, siinähän ei ole tenkarassa ollenkaan tuota, kellaa, jatketaan eteenpäin. Katsotaan mitä siinä on, sähkömoottoria. Sigma sähkömoottoria tullut tuota, valikkamaan Spiderwire, siimoja. Niitäkin löytyy kuitusiimoja, vetosiimoja. Löytyy Pennin vetopuolelle vapoja. Apulta löytyy vetopuolelle nyt keloja. Ja keloja. Penniltä löytyy vetopuolelle keloja. Löytyy lippistä onkilaitetta. Sitten on tullut Hailoo. Apun vaappua. Apulta Atomi. Lusikoita eri värisiä. Näköisiä, kokoisia. On tullut pihtiä. Sielläkin on Revo SX Kelaa, pihtejä, vetosiimoja, Trilene Big Game. Tämä alkaa pikkuhiljaa niin olla tuota valikoimata jokkaiselle, että verkkokaupasta kannattaa katsoa aina sieltä uudet tuotteet ja sinne aina uusiin tuotteisiin osastolle niin päivitetään tuota sitä mukaan kun niitä tulloja. Ne päivitti myös ne vapaa-osastolle sun muiden mitä tuotetta ehtikin. Ja tosiaan sitten spintuväet on nyt mahdollista suoha slow-sinkkinä, fast-sinkkinä, niin omilla väreillä. Sieltä löytyy värit. Ja sieltä kun ottaa tuota valittua slow-sinkin tai fast-sinkin, niin sieltä löytyy värivaihtoehosta se pottuspesial. Ja siihen saa 3 väriä valita itse. Laittaa ne tillaksen lisätietoihin ja tuota, minä tiedän niihin itse perukkeet. Samaa koukku tullut muuten, mutta tuosta titanivaijerista niin tehdään siihen sitten minä rakennan perukkeen ja näin poispäin. Ja näillä taas alkaa loman jälkeen hommat tässä ja vähän tavaraa tai hylly. Sieltäkin löytyy tuota, mikä on ihan tuonne vetosiimoja isossa rullissa. Siinä on 3000 metriä per rulla, että siitäkin riittää joskus aikaa. Sitten löytyy tietenkin ihan 8 säkeiset Octopride kuitusiimat. Ne on hyviä siimoja, minä olen testannut koko viime kesän. Toimii, niillä lähtee 8-kilonen, 7-kilonen, 5-kilonen hake ylös, että ryskekkääpä. Sieltä löytyy myös sitten irtojikin osasto. Siitä haluaa niitä tuskin tulla verkkoon, mutta tästä liikkeestä saa sitten, jos haluaa, niin siitä poimia, jotta irtojikin ja pussi. Näin, niin tästä se pikku alkaa ja jatketaan eteenpäin. Ja jokkaas sen kalatillaksen tietenkin lähtee mukaan nyt, niin nyt on satsi kuule, niin tullut taas niin kalaa mittaa. Sitä lyyvä ja tietenkin niin tarraa kansa, että näitä on nyt semmoset läjät, että mä nyt ei pitäisi ihan heti tässä kättelyssä loppua näin. Tuommoista pihtiä on kanssa tullut sinne polikomiin erilaista, että näillä on esimerkiksi hyvä puristella nuo perukket ja tuommoiset tehdä. Jäpadabadu! Matka jatkuu kohti kotia. Iisalmen kautta tuosta hakke tuota vaimo ja lapset, kun ne on siellä kaapassa tällä hetkellä. Ja sitten
kohtiin ja huomenna minä lähden sitten hakemaan Aaton hakuun reisulle ja ei sinä sen kummosen laittaa Aata pois ja tsiikataan sitten tarkemmin, että mitä siltä on haettu ja näin nikkeesti. Kyllähän se nyt oli tuossa pääsiäispyhien jälkeen, niin meneekö hässäkkä tää oli, että ne ihmiset tilailla on niin paljon noissa pyhien aikana, niin yleensä pyhät ja jo viikon loputti jo, mutta sitten vielä enemmän tuu sinne pyhäpäivinä ne tilaavat tavarata. Ja siinä oli saa kassalla tosiaan niin paljon olivat tilanneet semmoista juhtunutaan settejä kaikkea mitä tota niin. Sehän perissä on tämä golfi kuin ralliaato. Putki siinä vuotta, mutta tota se nyt ei ole minun murre ennen, että tämä aato mennään eteenpäin sitten viikonloppuna. Sille on ihan sukulaiselle sukulaismies ostaa tämän pois sitten. Golfin pois alta ja golfi on kyllä hyvin, ei siinä mitään, se on hyvin tota palvellu, että ei ole ongelmia ollut tämän aaton kanssa. No tuosta tulevasta aatosta nyt sen verran voi sanoa, että siinä nyt on ollut ainut semmonenkin yksi kriteereistä oli vaan se, että siinä on tietenkin, että se on diesel ja toinen, että siinä on ilmastointi, että nyt kun on pikku vaava, niin se on helpottaa jonkun verran, kun siinä on se ilmastointi, niin ei tota tukea kesällä, että se on melko tukala muuten, jos on tota helteitä ja tällä ja joutuu vaava on kyyvissä, niin se pitää olla ilmastointi, niin pyssyä tarvittaessa sitten viilemässä aatolle. Sopivas, että ei tarvitse kuumassa olla. Mutta ei tässä mitään. Minä jatkan tässä pikkuhiljaa ajelua kohti kotia ja sitten on ennen torstai. Huomenna on se aatonhakureissu ja torstai on sitten työpäivä ja perjantaina lähden huomusta sitten ajelemaan sinne Merikarvialle ja sieltä toivon mukaan sinullahan tarpeeksi materiaalia, niin sinullahan sitten ensimmäinen avovesikauden jakso, kalastusjakso ulos, että pilikkikaasta taittaa olla pulukassa, että sitten on tulossa jo siinä tullut sitten seuraavassa tullut sitten heti niin messuja, erämessut ja sitä erämessulta niin heti lähettää sunnuntaina, kun ne on loppuu messut, niin me lähettää maanantai-iltana sitten kauppiaspäiville Merikarville. Eli tuossa lähettää Merikarville ja sitten sillä on kauppiaspäivät. Että kyllä siinä sitä ohjelmata on ihan riittämiä. Mutta jatketaan näihin kuviin ja lopetellaan näistä kuvista ja tunnelmista täältä tähän.